Tekniikan maailman talviautovertailussa on tänä vuonna mukana 9 tankattavaa autoa ja 6 sähköautoa. 9 tankattavaa auton joukossa on myös 4 lataushybridiä, sitten on tämmöisiä miedompia hybrideitä ja sitten on 2 ihan tavallista polttomoottoriautoa. Vertailuissa aina on haluttu uskoa siihen, että hinnan ei tarvitse näkyä siihen lopputulokseen, varsinkaan talviautossa. Monena vuonna nyt tulokset on ollut tosi pitkälti hintajärjestyksessä, mutta tänä vuonna oli mielenkiintoinen poikkeus, että tämä ei noudattanut yhtään hintajärjestystä ja ylipäätänsä oli tosi tasasta ja tiukkaa. Tänä vuonna 2 kärjen muodosti 2 vertailun edullisinta autoa, eli ykköseksi tuli Skoda Fabia ja kakkoseksi Dacia Sandero Stepway. 3. oli nyt se vertailun kallein auto. Katsoin niitä tuloksia, niin silmiinpistävää on se, että tasaisuus. Edes voittaja ei ollut millään tavalla ylivoimainen, silloin heikkouksia, huonoimmilla autoilla vahvuuksia. Eli paras ja huonoin auto on noin 1 pisteen sisällä. Ja 3. auton jälkeen, siinä 0,5 pisteen, sillä on melkein kaikki autot. Talvivertailu koostuu useasta eri osa-alueesta. Ajettavuutta tutkitaan maantia, jossa erityisesti ohjauksen ja jousituksen ja auton vakauden kannalta. Tässä maantiekokeessa oli 1 ylitse muiden, eli se oli Mercedes-Benz. Lähinnä sen takia, että jousitus pelaa hyvin, ohjaus hyvä ja se on äärettömän mukava pitkällä matkalla. Hallittavuus koostuu 2 eri osa-alueesta, eli siinä on tämmöinen lumikäsittely. Toinen osa on varsinainen ääritilanne, eli väistökoe. Hallittavuudessa selvä ykkönen oli Skoda Fabia. Kevyt pikkuauto, se on näppärä ja ketterä, ja sitten on kuitenkin se auto siellä taustalla tosi hyvin kunnossa, eli se toimii myös väistökokeessa ihan äärettömän hyvin. Nykypäivänhän mikä auto ei ole vaarallinen, mutta jos siinä on etäinen ohjaustunto, se on tosi vaikea tämmöisessä lumikäsittelyssä sitten, ja myös jopa siinä väistökokeessa. Etenemiskyky on yksi monipuolisimpia testejä tuossa, tai osa-alueet tuossa talvivertailussa. Kiihdytyksissä erot autojen välillä syntyy vetopidosta, sitten siitä kaasun annostelusta ja miten se tasauspyörästön lukitus toimii ja luistoneston toiminnasta. Mutta vielä tähän, että erothan niin lumipinnalla kiihdytyksissä niin etuvetosten tai ylipäätään 2-vetosten välillä hän on hyvin pieniä. Puhutaan muutamista kymmenyksistä 5-60 välillä. 4-vetonen Hyundai on selkeästi nopeampi. Mutta sitten kun tulee tilanteita, just näitä erikoistilanteita, eli kitkahdutilanteita ja muut, niin ne erot kasvaa ihan merkittävästi. Tänä vuonna meillä oli hyvä mahdollisuus kokeilla umpihangessa, tai semmoista 20-25 senttiä irtolunta alustassa, miten ne autot toimii. Siinä on tietenkin merkkaa paljon se auton maavara ja sitten toi luistoneston toiminta. Jarrut on tuon etenemiskyvyn kannalta toinen, missä tehdään paljon ihan mitattavia kokeita. Yhtä lailla jäällä jarrutetaan lumella. Tässä yhtä lailla on mielenkiintoista huomassa, miten isot erot on esimerkiksi jäällä. Et yli 20 metriä on ero 60-0 jarrutuksessa parhaan ja huonoimman välillä. Kitkaeron jarrutus on mielenkiintoinen siitä, että siinähän arvostellaan pysähtymismatkan lisäksi sen auton käytöstä. Koska yleensä se auto, joka pysähtyy kaikista lyhimmällä matkalla, niin siinä on myöskin kaikista eniten ohjelma, eli kuljettajan pitää korjata ohjauspyörällä auton suuntaa. Meillä oli mukana hyvin paljon erityyppisiä autoja, mikä tässä kulutuskokeessa niin aiheutti vähän päävaivaa, että miten niitä ylipäätänsä kannattaa mitata, että saadaan semmoista tietoa, mistä on hyötyä. Meillä oli semmoisia perinteinen taajamakoe, mitä käytetään koeajoissa ja vertailussa kesäkelilläkin, niin siellä ajettiin autot lämpimänä ja kylmänä lataushybrideistä. Ne oli näissä kokeissa tyhjällä akulla, mutta sitten lisäksi ajettiin pelkällä sähköllä, kokeiltiin kuinka pitkään niillä pääsee. Viimeinen koe tehtiin silleen, että lähdettiin liikkeelle kaikilla autoilla akut täynnä, kylmänä, ja sitten siitä katsottiin, mitä pitkällä matkalla kulutus on. Lämmityslaite, se on joo, tärkeimpiä arvostelukohtia meidän talvivertailussa, ja se on oikeastaan ollut lähtölaukaus silloin 50 vuotta sitten koko talvivertailulle, tämä lämmityslaitekoe. Erot voi olla silleen kolminkertaisia, että jos vaikka 23 asteen lämpötila saavutetaan reilus 10 minuutissa, niin hitaammalla se on reilu 1,5 tuntia. Katsoo tuota peukeottia, niin 23 asteen lämpötila saadaan 11,5 minuutissa, ja sitten toista ääripäätä, Mersu ja Hyundai, niin se on tuolla 1,5 tunnin luokkaa. Lämpökameralla me saadaan helposti mitattua, kuinka nopeasti esimerkiksi istuinlämmitys lähtee lämmittämään sitä istuinta, ja toisekseen sillä nähdään ne vastuksien kuvat. Valot on tosi tärkeä
auton talviominaisuuksia, kun mietitään, koska toi kaikkihan on loppuviimein kuljettajan silmien varassa havainnointi, ja pimeässä se on pitkälti valojen varassa. Tähän vertailuun valitaan autoista ne valot, mitkä on myydyimmät kyseessäkin mallissa. Ja valonmittaus on siitä mielenkiintoinen koe, että sehän se varsinainen mittaustulos tehdään meidän omassa autolabras Pasilassa. Auton käyttöliittymät on viime vuonna muuttunut tosi paljon, eli perinteisesti napeista ja säätimistä on menty tosi voimakkaasti näihin kosketusnäyttöpohjaisiin ratkaisuihin, mitkä nimenomaan talvella tulee sitten usein ongelmaksi. Koska talvihan aiheuttaa aina semmoista pientä yllätystä ja perät kerää lunta niin, että valot ei näy. Takaluukun avausvivut voi olla lumen muuraamat umpeen, mistä ne miten toimii. Sitten voi olla ihan semmoisia, että mahtuuko iso talvikenkä polkimille, aukeeko tankkaus- tai latausluukut, ovenkahvat, ikkunat, kaikki tämmöiset, niin yllättävän paljon semmoista pientä häiriöä on. Mitään semmoista ylitsepääsemätöntä ei tänä vuonna kuitenkaan ollut. Talvivertailu tänäkin vuonna osoittaa, että talvi aiheuttaa autolle edelleenkin haasteita. Kaikilla näillä pärjää kylmässä hyvin, eikä mikä ole ihan huono, mutta erot kasvavat verrattuna kesäolosuhteisiin.